yleisö. Törmälä Bros. Oikein hyvää iltaa. Törmälä Bros on valmiina. Tämä on Pasin 50V-juhlastriimi. Kiva, että olette lähteneet mukaan tänne nyt jos ihan alusta alkaen, koska seurasimme tuossa ennen kuin lähetys alkoi, niin teitä oli jo varmaankin joku 100 kappaletta siellä kuuntelemassa ja nauttimassa. Terveisiä sinne Klaulantien paljuun täältä nyt sitten kovasti. Ja koska on syntymäpäivä ja pyöreitä, jota itselle tulee tuossa muutaman vuoden päästä, lauletaan Pasille oikein paljon onnea vaan. Nyt sitten kaikki siellä kotikatsomoissakin. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea. Paljon onnea vaan. No niin, ja tarjotaan teille tässä semmoinen monipuolinen kattaus prosmeininkiä, eli ihan valssista, varmaan rock'n'rollia. Meillä ei ole mitään semmoista niin sanottua biisilistaa tässä, mutta kunnioitamme tätä Pasin firmaa, eli kuljetus Pasi Koskinen Oy:n meininkiä, koska rahtareita on tässä itse kukin ollut tässä niin sanotusti korona-aikaan, niin aika paljon tulee näitä niin sanotusti rahtariaiheisia biisejä. Ja ne on omistettu tietysti Päivän Sankarille ja muille Scania kautta Volvo-miehille. Iveko! Kyllä. Otetaan tähän perinteisesti valssibiisi alkuun. Ja Mikael, tuolta kun saa yskittyä ensimmäiset krönäsyt ulos, niin otamme tällaisen biisin, joka kertoo Kyntäjän pojasta. Olkaa hyvä. Kyntäjän
kuin sekavittu tein. Minä juttien lapsista juttein. Kun Valmetin valitustienoa täytti, hän pehmeksi perunamaan. Minä olen kyntäjän poika, lähes farmari siis itsekin. Kiitoksia. Kiitoksia viilusta. Jep, jep. Otetaan sitten vähän erityylistä musiikkia. Nyt päästiin nimittäin valssillahan polkastaan aina ilta käymään myöskin prostansseissa ja striimeissä. Tää on ihan selvä meininki. Otetaan tähän Anna Hanskin soittorasia toiseksi. Tää on semmoista letkeetä. Lähitaistelumusiikkia tavallaan, että matot vaan syrjään ja sieltä sitten jalalla korreesti sekä siellä paljussa ehdottomasti sitten uusi yhden tähden tervehdys esille. Soittaa
voi kyllä vieläkin sun sydämesi soittorasiaa. Näin päästiin alkuun, sitten on tämä kyllä ollut omituista aikaa. Me ollaan poikain kanssa silloin, mitä sitten viime striimistä on aikaa, puolisen vuotta, voiko olla niin paljonkin jopa. Ollaan soitettu yhdessä ja nyt sitten päästiin jälleen täällä soittelemaan. Iloisissa merkeissä on aivan mahtavaa. Hei muuten, tämän mahtavan striimihomman nyt tarjoaa vähän, eikä mitään vähän, vaan hyvinkin paljon paremmissa merkeissä, kun ennen ollaan omalla puhelimella striimattu, niin täällä on Aaviston Laura kuvaamassa tätä hommaa. Isot kädet. Mediatar. Mediatar. Täällä ja kannattaa kysellä hältä muuten sitten, jos tulee striimimeininkejä, niin ehdottomasti sitten vaan ammattitaidolla hoidettua hommaa on tiedossa, se on selvä. Nyt sitten tosiaan otetaan Tähdenlento-niminen tämmönen fuskubiisi. Nyt sitten, jollei ennen ole jalalla mennyt koreasti, niin nyt sitten varmaan lähtee ihan väkisi. Miikka tuosta teille sen tulkitsee. Aivan suotta, niin päin tämän mä voisin.
Kyllä. Kiitoksia. Näin on. Onko meitä siellä useampia kuin me keskenämme? Oho, teitä on hei Facebookin kautta yli 200 ja sitten on ja YouTubella on vielä joitakin lisää, että kiva. Me olemme tehneet ennätyksen, meitä ei varmaan näin paljon ikinä seurannut tätä hommaa, että Pasille kiitos tästä mahdollisuudesta, että saimme innon toteuttaa tämän pienen striimituokion. Tosiaan tämä kestää tasan kello 22 saakka noin suurin piirtein. Se on niin kuin sovittu päivän sankarin kanssa ja sitten alkavat bileet kuulemma jossakin päin Suomea. 4 hengen bileet, mutta mitä sitten? Me ja päivän sankari. Kyllä. Hei, niin otetaan tähän sitten Lyhdynnään syttyvä niminen biitti biisi seuraavaksi, olkaa hyvä. Lyhdyn luomun tieni käy, ei siellä muita näy, vain lyhty tuo luo valoa, poistikoon kahtevaa. Lyhty tuo taas laistaan, niin muista kaiken voi. Saavuttiin askeliin, niin kiireisiin. Kuva loppuu tää kaupunkiin, loistivat kai kirkkaammin. Niin jää nyt portti tuo, ja hän ei koskaan saavu seuraan. Mä yksin siellä vai seison ja odotan sun. Miksu. Kyllä. Hiljaa kuulkoa. Foxtrot. Se on kuulkaa semmoinen tilanne, että tässä vaiheessa karkeloita olemme velvollisia soittamaan Foxtrot-musiikkia. Hiljaa kuulin puheesi on tämä ensimmäinen niin sanottu Foxi-biisi. Tämä on sellainen biisi, jota me Miikkan kanssa ollaan silloin tosiaan soiteltu silloin ihan tämmöisenä vaahtosammuttimen kokoisena ja ollaan jopa C-kasetille se tehty. Miksullahan on C-kasetti digitointiprojekti käynnissä, niin ehkä se jostain sieltä kaivetaan esille vielä jossain määrin. Miikka oli silloin semmoinen 8-10-vuotias taisi olla. Aika paljon pienempi kuin nyt. Kyllä, ei mitään. Miikka laulaa hiljaa, kuulin puheesi, olkaa hyvä. Tanja Manner on tehnyt tämän kappaleen vuonna 1985. Vau. Wow.
nippelikin. Kyllä kuulin puheesi tassun. Kerroit, että lähdet luotaimuun. Jos mä vain en muutu tästä toisten luoksenne, jotka on sua luokseen kukoilleen. Kyllä kuulin puheesi tassun. Aivostuvan näin sun siksi. Estä sua en lähtemästä, enkä pyydäkään takaisin sua luokse kääntymään. Hitun verran ihmisyyttä saanin sulta pyytää. Aika sunkin ruveta ois jotain oppimaan. Muotet vaikka nukkes lailla sinne tänne syytään. Muualtakin seuraa varmaansa. Ja kuulin puheesi tassun. Laulun monta kertaa soitetun. Säkeistöt on aina samat, että lähdet pois. Etkö levyäs jo vaihtaan pois? Ehkä vielä sinun rakastun. Kunhan vaan et liikaa vaan aikaa jos vain saan. Lupaan ettet katso illoinkaan. Vaalin vain ja kiukuttelet niin kuin lapsi olisi. Aika sunkin ruveta ois jotain oppimaan. Silloin tällöin itses mennä voisi, muutenhan ne kasvankin noinkaan. Mystisiä juttuja, kun rummut soi itsekseen ja sitten on käynyt niin kuin himiin keikalla tavasti, että valot on sammunut, mutta annanpas tuosta, katsokaa. Noin. Valot sammuvat, miehet ei, toivottavasti tänä iltana. Jep, jep, tässä tosiaan arvotaan tällä lennossa vähän biisejä, miksi sulla on tuolla jotain pientä ideaa ja nyt otamme sitten tietystikin sitä ihanaa kaikkien suomalaisten rakastamaa humppaa. Tämä on oikeastaan aika hyvinkin tilanteeseen sopiva humppa, nimittäin syntymäpäivä humppa. Ja tässä on niinkin ihana tarina, jonka innoittamana me halusimme tämän ottaa ohjelmistoon, koska tässä taikuri näyttää ilmaiseksi filmejä. Ja se on kyllä yksi kiva juttu, vai mitä sanoo pojat tähän? Totta kai.
No niin, minä soitan harmonikkaa. Harmonikkaa, olkaa hyvä. Minulta ei kysytä. Ei kysytä vielä. Kulkijat juoskot astukoon lätäköihin kilköön asfaltti petinen. Eihän tietää voi kansa, joka märkänä kulkee, miksi on tänään niin iloinen. Sitten mennään! Minä soitan harmonikkaa, ihmiset on kummissaan. Voisin viettää juhlapäivää jälleen huomenna. Voisin viettää juhlapäivää jälleen huomenna. Helikopteri lentää siinä, taikuri saapuu näyttää ilmaiseksi ilmeen. Hyvää syntymäpäivää sulle toivottaa hän ja lahjoittaa kuusi pulloa jaloviinaa. Minä soitan harmonikkaa, ihmiset on kummissaan. Voisin viettää juhlapäivää jälleen huomenna. Voisin viettää juhlapäivää jälleen Jep, jep, näin. Siinä sitten sai päivän sankari vähän humppaa. En ihan tarkkaan tiedä, jos vanhat ja minun kuulopuheeni paikkaansa pitävät, niin päivän sankari ei ainakaan humppaa tanssinut tällä hetkellä, jollei siellä ihan kellumisasennossa sitten sitä harrastanut, koska huhut kertovat, että siellä on paljut kuumana ja saunat lämpimänä. Tosiaan terveisiä sinne täältä. Jatkamme nyt sitten seuraavalla kappaleella, mikä on nimeltänsä mikä. Se on, kuulkaas, Tuomisen Jamppa ja viimeinen heinäkuu on kyseessä. Selvä, pyysen on. Elikkäs niin sanottua pukkimusiikkia, olkaapa hyvä. Minä en pääse katsomaan kännykkää. Okay. Niin muuten seuraa, pystytkö sä seuraamaan niitä kommentteja? Pystyn, joo. Miksi ei? Aikaan rakkauden ja intohimon kerran mä elän sain. Puhtaana soi mun rinnassani aina sun nimes vain. Jaksasi mä niityllä astelin, vierelläsi öisin mä lepäsin. Nyt se ovi on, nyt se ovi on. Se oli viimeinen heinäkuu, kun kuuluit mulle. En enää sellaista elässä, mä matkallain. Ja viimeiset rakkauteen mä annoin sulle. On jäljellä siitä muiston pellavain. Thank you.
Vain päättyi viimeinen heinäkuu. Kiitos. Kyllä. Sitten itse. Moonlight Valkki olisi merkitty. Jaha. Se ei yhtään mitään kyllä muuta. No niin, nyt on semmoinen tilanne, että tosiaan yritetään 3 tuntia tässä pienellä varauksella, jos nimittäin tämä 3 tuntia on pitkä aika, että jos tulee vessahätä tai jano, suurempi jano, niin sitten pidetään pieni tauko, mutta janohan on muusikoilla aina, jossain mittapuussa ainakin otettuna. Mutta tosiaan pyrimme tässä sen 3 tuntia olemaan äänessä ihan niin kuin näin vain. Tuosta noin vain poka, ja mikä juttu. Ja niin. Nyt on sitten ensimmäisen toisen instrumentaalibiisin aika. Se alkuintron jälkeinen biisihän oli instrumentaali. Ja nyt tulee toinen, tämä on sellainen Moonlight Walk-niminen kappalemme. Tuossa päätimme sen lennosta, että kokeillaan tämmöistä uutta biisiä Prossille, minkä minä tuossa jossain vaiheessa olen julkaissut tuolla sunnaribiisinä Facebookissa, mutta nyt kokeillaan sitten, mitenkä se onnistuu, koska Miikkahan siihen biisiin oli tehnyt pohjat omalla studiollaan. Suosittelen lämpimästi. Mulla ei voi, olkaa hyvä. Voisiko olla mieltä alkua? Prossilla ihan neitsyt esitys tälle biisille, että näinhän se sitten täytyy jossain vaiheessa vähän uusiakin ohjelmistoja. Me ollaan sitä pyritty aina silloin tällöin näin lennosta tekemään. Pikku poika. Okei. Sitten tuolta
huudettiin kappale, joka on kilpailevalta orkesterilta ja sitä on toivottu kovastikin tähän ehtooseen ja ajattelimme, että toteutamme sen toiveen nyt sitten. Tämä on Pikkupoika ja Pikiti ja tämä on itse asiassa Pelle Miljoonan mahtava kappale vähän uudelleen sovitettuna, olkaa hyvä. Ei tässä ole mitään kiinni. Oli lämmin kesä yö ja kylän nukkuu. Poika hiipi ulos salaäidiltään. Juoksi niityn poikki jossain käki kukkuu. Maantien laitaan jalat leivät kulitsastaan. Poika istuu kivellä, rekka kiisi valtatiellä. Poika tuijotti sen perään, kun se ei kuullut enää ääntäkään. Ja siinä yhdellä viistä tuli ystäviä, Pikku Poika ja Pikitti. Mitä huminen tuo tuossa, osaksen aivan kun luunnostaan, oli juosta huomista vastaan. Aina huominen oli päivän edellä, ja Pikku Poika Pikitti. Poika ja Pikiti, kiitoksia paljon. Ja seuraavaksi jotain aivan muuta. Ihan tosiaankin. Ei ole pikkupoikaa, eikä vähän ehkä varttuneempia poikia pöydän ympärillä. Ja sitten tosiaan tämä on omistettu Pasille suurella sydämellä täältä. Nimittäin tätä tilaisuutta varten olemme yrittäneet ommella kasaan tällaisen kappaleen, kun mikäs se miksu on nimeltänsä? Se on kaikessa kauneudessaan veljesten tekemä kappale sekin nimeltään Pöytä täyteen. Olkaa niin hyvä. Rahat on loppu, niin kuin tapoihin kuuluu. Sehän on aina, mutta ei anneta haitata. Pöytä täyteen ja kupli vaan myöskin. Niin kippis kaikille. Täytyy kiertää jakkaraa pari kierrosta, kun menee korkealle.
kärkässä aina. Vai kyynelkin karkaa liikuttuvilta, surut ei mieltämme paina. Mukavat puistot nousevat pintaan, elämme ne uudestaan. Kaihava rinta se mulle tuo, ja taas mä nauraa saan. Tuo tyttö pöytä täyteen, vaik rahat on loppu, onneksi piikki vielä auki on. Saada pöytä täyteen on hirveä hoppu, ja janoni sammumaton. Tuo tyttö pöytä täyteen, en oo vanha, mutta naamasta huomaa, ei olla ihan nuoriakaan. Kun miehet mallian pohjaan juo, taas tyttö pöytä täyteen tuo. Aikamme päättyvän pelkään, loppunsa on myös elämän tiellä. Mietin kun lähden yön selkään, kaverit huutaa, se on käynyt on täynnä. Eloa minulta asloo, tunnelman nostaa se uudestaan ja uutta voimaa luo. Tuo tyttö pöytä täyteen, vaik rahat on loppu. Onneksi piikki vielä auki on, saada pöytä täyteen on hirveä hoppu, ja janoni sammumaton. Tuo tyttö pöytä täyteen, kuplivaa juomaa, pyöreät juuret saavutetaan. En oo vanha, mutta naamasta huomaa, ei olla ihan nuoriakaan. Kun miehet mallian pohjaan juo, taas onneksi piikki vielä auki on, saada pöytä täyteen on hirveä hoppu, ja janoni sammumaton. Tuo tyttö pöytä täyteen, kupliva juoma, pyöreät vuoret saavutetaan. En oo vanha, mutta naamasta huomaa, ei olla ihan nuoriakaan. Nyt on kyllä pöytä täynnä. Täytyy tämmönen pieni juttu tähän sanoa, nimittäin tässä tää loppu oli suunniteltu semmosella meiningillä, että koska semmonen hyvä tamperilainen tapparamerkkinen jääkiekkojoukkue on tänään voittanut Ilveksen, niin ja aika ylivoimaisestikin vielä, niin tämä loppu oli sillä, että Tappara! Tämä mun muistimme, tää oli meidän muistisääntö. Kyllä. Sitten jatketaan eteenpäin. Seuraavat 17 riviä olisi ihan tyhjää, että vaan taas huutaa sieltä. Niin Miksu, tuossa varmaan hänellä on tuolla puhelinta, mistä pystyy seuraamaan vähän jotain, jos tulee jotain. Tiedän, että montaa biisiä on toivottu. Me voitaisiin ottaa vaikka valssi tähän väliin. Sitä on toivottu sinne myöskin. Peruna. Eiku tuo mettätähtö sitten valssia on toivottu kovasti sinne. Sinne paljon nyt sitten terveisiä myöskin tämän välityksellä kovastikin Päivän sankarin juhliin. Ei mitään, Miikka laulaa tuosta Metsätähtöiset nimisen valssin. Olkaa hyvä. Mitäs päällikkö kahveet tippumaan? Kiitos. Hyvä. Joo, vois vähän juomaan. Selvä. Tulee aika pian. Pyydän tuosta. Metsäpolulla kohtasin kerran kultakutrisen tyttösen.
rinnallain kulkea aina. Käsi kädessä yhdessä näin. Siinä kädessä käsi on vireellä. Se turvana on matkalla. Sinun rakkautes elämän tiellä on ollut mun unelma näin. Sit puhenneet kukkaan, on valkeat kukkaset nuo. Ne kantavat metsät ja muut, tuoksullaan huuman ne luon. Metsät tämmöset puhenneet kukkaan, on valkeat kukkaset nuo. Ne kantavat metsät ja maat. Rinnallain kulkee, sinä armain jaksanut on. Vaikka myrskyjä elämän tiellä, ei kukaan vältellä voi. Sitä polkua kanssasi mielä, kulje muistoissa menneissä vain. Kaipaan lennemme suloista aikaa, jotka nuoruus muistoja tuo. Metsät tämmöset puhjenneet kukkaan, on valkeat kukkaset tuo. Ne kantavat huut, metsät ja maat, tuoksullaan huuman ne luon. Meillä nimittäin täällä palvelu pelaa. Meillä on yksi esittelyn arvoinen kaveri täällä. Hän tuo nimittäin meille kahvia, koska me emme pysy hereillä. Pauli, tule tänne. Tuosta. Eli tässä on meidän Törmäläprossin roudauspäällikkö. Hän yleni Baltic Princessin keikalla jossain vaiheessa tuossa, kun kiersimme tuolla Itämerta ristiin sun rastiin monta päivää, niin Pauli sai siellä virallisen ylennyksen. Hän on roudauspäällikkö. Elikkä Paulista kertoo muuten yksi laulu tänä iltana vielä oikein raskaan ja karvaisevan tarinan meidän näkökulmasta, mutta siihen palataan myöhemmin. Kiitos, Pauli. Kaikki ei kannata uskoa. Oho. Olipas kuumaa kahvia. Vähän enemmän maitoa seuraavalla kertaa. Jep, jep. Tätä mustana esikin. Mikäs sit oli? Vitsi. Ei oo mitään väliä. Sano, tahtilaji vaan, niin vedetään täältä jotain. Hei, otetaan twistiä sitten. Se on aina kiva juttu. Otetaanko Mantsuurien twisti tästä? Sitä aina toivotaan. Mä en tiedä mitä Miksu, onks siellä tullut jotain jonkinnäköisiä toiveen tinkiä tai jotain, mutta vai voisiko roudauspäällikkö seuraa? Kaikki haluaa vaan Pasille paljuun. Se ei liity musiikkiin. Mitä? Mitä? No sen minä yhtään ihmettelen. Kyllä minäkin voisin haluta. Ei saa haluta. Älä nyt. Kuulemma tuli tuolta roudauspäällikön
puhelimeen viesti, että meitä seurataan ilmeisesti Saksassa saakka. Me teemme kohta kulkaa Euroopan kiertue ja sitten on roudauspäällikön lähettävä kuukautta aikaisemmin virittelee valosouta, koska meillä on nimittäin tämä valosou ihan, tämä on meidän sydämen asia. 3 spottia ja halogeeni. Siinähän me mennään, mutta se 3 viikkoa se vaatii ainakin roudauspäälliköltä. 2,5 viikkoa ryppäämistä ja sitten 1,5 viikkoa toipumista, vai kuinka se menee? Hyvä, se siitä. Otetaan Mantsurian twisti tähän, niin saatte vähän rautalanka instrumental musiikkia. Olkaa hyvä. Hei, tää oli, nyt tuli hämmennys tuossa yhdessä vaiheessa soitossa, koska tässä on nyt kulunut sitten se 1,5 vuotta ja tämä on meidän semmoisen toisen bändin sovitus, mikä me soitettiin ja mä oon soittanut tuolla sitten taas ihan harrastuksena ja yksitettimiehenä niin ihan eri sovitusta ja ihan täysin eri sävellaista ja tuli täysin blackout, mutta ei me anneta sen häiritä, pojat ui mukana, ne on hieno. Tää on se ero just taustojen kanssa soittelemiseen ja sitten bändin kanssa, että bändi tulee mukana, soittat sitten kuin päin nykyproosaa vain mahdollista. Sitten. Mikä? Otetaan. Mennään perunan kukka pois. Otetaan tähän alkuiltaan. Nyt siellä on tosiaan tulee tietoa, mitä on toivottu.
Ja tää on semmonen valssi, mitä meiltä toivotaan kyllä joka keikka. Ja tää on ihan hieno valssi. Tämä on Korsu-orkesterin syksyn sävel valssi. Tämä on Perunan kukkiessa niminen valssi. Ja laitetaan ne perunat kukkiin, ei sinne oikeastaan ihan rehellisesti ottaen kauan menekään, kun näin tapahtuu oikeestikin. Olkaapa hyvä. Muistan kun iltana tuona poika joukosta jälkeen mä jäin. Sulle tuiskasin kioskin luona, saanko saatella tuoteille päin. Kotisasti en tohtinut tulla, laitaan istuimme perunamaan. Sydän vakahtui onnesta mulla, mietin kuinka sen kerrotuksaan. Laitoin perunan kukan sun korvasi taa, ja se todistaa sai hellää suudelmaa. Kesä yö nuorta kaksi, enää ei hienommaksi rakkauden hetkiä saa. Laitoin perunan kukan sun korvasi taa, ja me tunsimme riemua huumaa. Joku loisadun tunnun lailla morsius huun ohti tuon perunan. Niitä nyt laskisikaan, ei painuttakaan onnetonta, siitä kiittää mä sinua saan. Joka kesä siksi sinulle taitan, muiston yöstämme kaunista niin. Yhden perunan kukan mä laitan, sinun hiuksesi haluutuviin. Laitoin perunan kukan sun korvasi taa, ja se todistaa sai hellää suunnelmaa. Kesä yö nuorta kaksi, enää ei hienommaksi rakkauden hetkiä saa. Laitoin perunan kukan sun korvasi taa, ja me tunsimme riemua huumaa. Nyt kun loisadun morsius otti tuo perunamaan. Laitoin perunan kukan sun korvasi taa, ja se todistaa sai hellää suudelmaa. Kesä yö nuorta kaksi, enää ei hienommaksi rakkauden hetkiä saa. Laitoin perunan kukan sun korvasi taa, ja me tunsimme riemua huumaa. Joku muisan untunut, vailla morsius tunnut, otti tuo perunamaan. Näin. Kyllä, kyllä. Näin oli peruna kukassansa. Mennään vaan. Joo, hei sitten koska tämä on kuljetus yrityksen johtajan juhlia tässä vietetään, niin otetaan 50-vuotisjuhlan kunniaksi. Otetaan vähän enemmän tosiaan tämän rekkamies aiheisia biisejä ja miksu, mikä se on meininki, mikä on biisi. Jos pelattais Aliasta, niin olisit juuri hävinnyt pisteen, koska sanoit sanan rekkamies. Vuoro siirtyy toiselle. Kokeillaanpas rekkamiestä, olkaa hyvä. Mä oon rekkamies, keikalla alas. Tonne ja
töitä. Viikkoja tiellä, saan asfalttia niellä. Silmiä painaa, ei unia anna laina. Ei rekkamies, mikä pitää miehen tiellä. Miehen tiellä. Aina tien päällä, joskus ylikuormaa en kiellä. Kiusana hiire ja virtavaltaa, ja tullimiesten oikut pakko tiellä. Mikä pitää miehen tiellä? Miehen tiellä. On rekkomies, autalle kiire. Viikko tiellä, kotona saa. Silmiä painaa, oispa tahto tuli mies. Sitä kotona ois jo auan toinen. Mä on rekkomies. Eessä vapaa, puhdas paita, kotona kolme yötä. Kello 4 soi, taas lähti rekkamies. On filmeissä tää tosi miesten työtä. Tuhansia töitä, valvottuja öitä. Viikkoja tiellä, saan asfalttia niellä. Silmiä painaa, ei unia. Ei rekkamies, mikä pitää miehellä. Tuhansia töitä, valottuja öitä. Viikkoja tiellä, saan asfalttia niellä. Silmiä painaa, ei uni anna lainaa. Ei rekkamies, mikä pitää miehellä. Tämä oli kyllä karua. Totta kyllä, mitä tuolla tien päällä on ollut tässä, niin näinhän se juurikin menee, prikun lensa. Mitäs sitten? No sitten, vai tahtilajia, niin katsotaan. Minä koittain suti tota... Ketuhan. No pappadilja boksi. Ui kauan. Mennään. Tosi kauan. Vai. Otetaanpa sitten voxia taas, semmoista letkeetä. Se on kivaa kuunnella ja otetaan kaikille tytöille omistettu foxtrotti. Sä kauneihin oot. Tämä on kyllä niitä oikein klassikko foxeja. Hyvät holmenkollit. Happi juomaan vähän siitä. Kahvi närästyy. Pappadilja, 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 et sinun olisi
kai turhaan sen sulle sanoisin. Jos joskus sun mä saan, se mulle kaiken sois. Kahdeksas yhdempaa, se varmaan kuulis. Sä kaunehin on, kai tiedätkin sen. Jos minne kuljen sua vain aattelen. Kai turhaan sen sulle sanoisin. Jos joskus sun mä saan, se mulle kaiken sois. Kahdeksas ihmeenmaan, se varmaan ois. Sä kaunein oot, kai tiedätkin sen. Jos minne kuljen, sua vain aattelen. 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 Sehän oli aika... Aika touhua. Kahvi jähtyy. Kaas lisää kahvia lämpiä. No niin. Yksi me kaksi. Mennään välillä vähän rauhallisempaan. Joo. Foxin rytkeen jälkeen sitten on hyvä laittaa pikkasen korvasuussa meininkiä ja tuolla ilmoitettiin, että on toivottu muun muassa kappaletta Vain yksin me kaksi. Se on tällä korona-aikaan semmoista. Jaaha, hei, jaaha. No niin, mä tuolta vihjataan, että ketä on toivonut tätä asiaa niin, ja biisiä, niin se on tuolta terveisiä Ouluun Jalalle oikein paljon. Asianomaiset tietävät tarina. Olkaa aivan Vain yksin me kaksi. Mä muistan hyvää. Niin, näin menee oletinkin. Ja pimeys taas ilta on mennyt. Ja on näin yksin, mä tahtoisi en. Katseemme kohtaavat ja pyydän sulta näin. Oletko lähellä tän viimeisen taasin? Kun pilvissä tuuteen, sut syliini suen. Kanssasi kuljen, muusta en piitakaan, kun hyvä olla näin. Kun olet lähellä, tän viimeisen tanssin. Mm-hmm.
Eiköhän tämä siirappi ollut nyt hetkeksi tässä, koska on toivottu muuten sellaista kappaletta jo heti kun tämä niin sanottu striimi-aikataulu julkaistiin, niin tuli heti siellä, että sitten jos pojat sen unienkelin soitatte, siirappia tulee tän illan aikana, mutta myöhemmin, koska nyt siirappia valuu jo seinistä ja me emme kestä täällä sitä siirappimäärää. Joten nyt otamme ihan jotain muuta. Ruvetaan laulaa maalaispojasta, nimittäin me ollaan maalaispoikia ja synnyin kotona me täällä juurikin nyt olemme ja on kiva asia olla täällä. Voisi muuten esitellä tämä kyseinen bändi täällä on, jos nimittäin Saksasta saakka on kuulijoita, se on käsittämätön juttu. Olen ihan ihmeissäni tästä. Voisimme aloittaa vaikka ihan nuorimmasta päästä, koska kolme veljestä Vakkilan maasta syntyisin kotoisin. Tämä päristelijä tuolla, rummut ja laulu, hän on nuorimmainen velipoika, 85 vuonna maailmaan vuoden ensimmäisenä vauvana pihalle putkahtanut potrapoika. Kiitos. Mikael Juhani Törmänen. Oikein paljon guten tag vaan kaikille. Guten tag. Wie geht's? Selvä, en osaa. Pakko saksaa lukenut 4 vuotta, eikä vieläkään osaa. Sitten mennään sieltä nuorimmasta päästä vähän vanhempaan. Ja siirrymme vuoteen 77, jolloin oli synkkä, tumma, sateinen yö. Ja puut heiluivat aavemaisesti. Anteeksi. Aavemaisesti. Silloin kesäkuussa, 6. päivä, putkahti maailmaan myöskin potrapoika. Hän on... Koskettimet laulu sekä jalkio bassoa soittava Miikka Lasse Juhani Törmälä. Terve. Ja sitten tämä meistä vanhin niin kuin naamasta näkyy, jolla on jutut kuin Heikki Hiotamiehellä, kansaneläke ja omat hampaat sentään vielä. Kiitos. Olkaa hyvä. Soolokitaraa, välillä vähän komppia ja taustalaulua ja välispiikki, höpötykset ja palkanmaksun hoitaa Markus Jokke Juhani Törmälä. Näin, tämäkin proseduuri on sitten käyty läpitte. Ja kaikki tuntevat meidät nyt sitten seuraavalla kertaa. Toivottavasti jatkatte seuraamista tuolla sosiaalisessa mediassa sekä kutsutte meidät joskus keikalle, kunhan tämä maailma tästä aukeaa. Otetaan sitten tosiaan Mikko Alatalon musiikkia. Mä maalaispoika oon ja panen tötyä kainaloon. Ja sen laulaa teille Miksu tuolta. Tämä on tarina meistä ihan selkeästikin. Olkaa hyvä. Oletteko te valmiit? Mä maalaispoika oon ja panen suikketta kainaloon. Se on hyvin joviaali ilmiö. Mä maalaispoika oon, mä köyhä poika oon. Mä tulin maalta tänne kaupunkiin ja panin pellot pakettiin. Nyt köyhä poika oon, mä maalaispoika oon. Oon täällä poika marjan sienkujien ja syön vain viiliä. Mä maalaispoika oon, kyl mä lähden tästä joraan.
sama. Se on hyvin joviali ilmiö. Mä maalaispoika oon, mä köyhä poika oon. Minut sisään ajettiin tänne merkonomisysteemiin. Mä maalaispoika oon, mä köyhä poika oon. Suikettä kainaloon. Se on hyvin joviali ilmiö. Mä köyhä poika oon. Kyllä siellä meitä on unohdettu kokonaan. Niiden kautta henki kulkee. Kaskahan kortsarikka paikka. Reitin multa suuteen. Mä alas poika oon. Kanaiset rakastuu muusikkoon. Se on hyvin joviali ilmiö. Mä alas poika oon. Köyhä poika oon. Mä jäin tänne kaupunkiin, vaikka mieltynyt maisemiin. Niin köyhä poika oon. Mä maalaispoika oon. Niin köyhä poika oon. Mä maalaispoika oon. Sillä lailla. Kyllä. Terveisiä navetosta. Kyllä. Näinhän se menee. Ja sitten voit kunta päästä mitään soittaa, josko pitäisikö mennä niinku humppaosastolle vai pistiä vai? Kunnen joku uittomiesten humppakin voisi olla paikallaan tässä. Vai? Jos sä tahdot niin. Mitä? Joku uittomiesten humppakin. No mennään vaan joka sinne. Kyllä on melkein paikallista. Joo, otetaan tota noin. Otetaanko se uusi? Perkele, se olisi kova. No mennään vaikka se. Niin, se olisi paikallista. Muistaaks sä? Kaisi se. Joo, hei, tässä arvotaan nimittäin humppaa. Me tykätään soittaa sitä jostain syystä. Se on ihan kiva. Ja meillä on semmosia harvinaisia humppia. Uskon, että yksikään bändi, tämä on kauhean riskialtiisti heitetty, mutta näitän, että yksikään suomalainen humppaorkesteri ei soita tätä kyseistä humppaa. Me tänään tuossa, kun tulimme tänne laittamaan striimauskalustoa Lauran kanssa kuntoon, niin Miksulla oli idea, että hän oli löytänyt C-kasetin ja semmoiselta orkesterilta kuin Kaisa ja kumppanit. Ihan paikallista musiikkia nimittäin ja paikallinen biisi. Tämä on mikä nimeltänsä? No ei, tämä paljon paikallisempi voisi olla kuin nimeltään Mommola. Elikkä Mommolan humppa. Tää kertoo itse asiassa, tässä on semmonen tarina, muistan kun Radio Länsituuli oli aikoinaan voimissaan, niin hän mainosti, tai tämä radio mainosti Mommolan motellia juuri tämän biisin kertosäkellä muistaakseni, että lämpimät muistot on tähänkin biisiin. Jotain hauskaa, kun kaivaat se joskus elämään. Älä yksin jää, vaan etsi ystävää. Lähde kanssa se muiden iltaa viettämään. Vaikka hauska sulle on, sehän tietää. Tule Mommolaan, tule tanssimaan. Iloinen on ilta, kun kohdataan. Tule Mommolaan, tule humppaamaan. Yhdessä näin ilta kuluu rattoisaan. Sinä uuden ja entisen ystäväs nyt jää. Ilo riittää hänelle ja sullekin myös jää. Niin luonamme paikka on sulla vierelläin. Yhdessä me kaikki nyt rallatamme näin. Tule Mommolaan, tule tanssimaan. Iloinen on ilta, kun kohdataan. Tule Mommolaan, tule humppaamaan. Yhdessä näin ilta kuluu rattoisaan.
ilta kun päättyy, sä lähdet kotipäin. Iloinen on mieli, et ole allapäin. Eihän hauskempaa iltaa näin enää elää voi. Jokin tuttu lause vai korvissasi soi. Tule mokkolaan, tule tanssimaan. Iloinen on ilta, kun kohtaataan. Tule mokkolaan, tule humppaamaan. Yhdessä näin ilta kuluu ratkoisaan. Tule mokkolaan, tule tanssimaan. Iloinen on ilta, kun kohtaataan. Tule mokkolaan, tule humppaamaan. Yhdessä näin ilta kuluu ratkoisaan. Se on purkissa. On se purkissa. Tämä oli kans ihan neitsyt esitys tälle humpalle meidän bändiltä ja varmaan... Siis tämähän on tosiaan niin legendaarinen bändi tämä Kaisa ja kumppanit Kensi ja Saksassa edessä. Miksi tiedät varmaan tästä toi luultavasti, niin tämä on tehnyt kaikkien lavojen yleisöennätykset tässä lähimaastossa jossain vaiheessa. Eli aivan käsittämättömästä spektaakkelista on ollut kyse kyllä. Sehän passaa kyllä. Päivätilmaisuudella. Oho. Tosi. Voi kauhea. Mennään päivätilmaisuudella, mennään Moskovan muunissa. Joo, otetaan vähän biittimusiikkia sitten seuraavaksi. Ja Päivät ilman sinua on tämä Topi Agentsin biisi, jonka haluamme seuraavaksi teille soitella. Olkaa hyvä. Saatko kysyä, että kuka on toinen? Okei, yllä. Ei ole läsnä. Nyt ovat syttyneet. Tämä oli tällaista biittiä sitten ja pitäisikö se ottaa se toivebiisi nyt sitten se? Laulaako joku Moskovan? Joo, on toivottu sellaista kappaletta kuin Moskovan valot. Joo,
Yritämme sitä soittaa, kyllä kaikki me jotenkin sen tiedetään se biisi, niin kyllä me sitten sitä sitten varmaan kiskastaankin. Olkaa hyvä. Taavikkaa. Se nousee eihän vai? Juu. Kerran löysin ystävän, kun nyt hetken yössä vierellä. Ja meille loisti valot Moskovaan. Silmäs mua katsoin, kutsui lennen haaveisiin. Ja meille loisti valot Moskovaan. Semmoista meille uutta biisiä nyt pojat tuolta, taikka itse asiassa rumpalimestari Piissu tuolla sitten
ehdotteli. Tämä on Aallon rytmiorkesterin biisi minun mielessäni ja tätä kyllä ei ole keikoilla soitettu, mutta Miikka sen lupasi tuosta tulkita, niin antaahan mennä. Meni syteen tai saveen, tämä ei ole niin totista hommaa ollenkaan, että jos pieni ohiolaukaus menee, niin sitten on varapatruuna jäljellä. Sitten on varapatruunat jäljellä. Viisko niitä on nykyään tuo ampumahiinossa, että kyllä tässä ehtoossa vielä on 4 ainakin varaa. Mä ammuin kerran ohitten. Okei. Se. Kolme. Paulikin on ampunut kerran. Paulikin on ampunut ohitten jo. Kaksi kylmässä, kupla volkkarissa, sinisen talon seinustalla, kun yö on polvilla. Kiva biisi soittaa, vaikka ei kuulukaan ohjelmista. Nyt se kuuluu ohjelmistoon oikein virallisestikin. Varmastikin. Kiitos. Hyvä biisi. Otetaanko Ilma? No vaikka. Kyllä. Jep, rauhoitellaan sitten pikkasen, nimittäin tanssi-illastahan tässä on tavallaan kyse. Tavallaan. Tavallaan ja onkin. Ei mitään sitä kiistämään. Rumpaa kuulkaa arvon juhlakansa. Tää on semmonen kappale, missä tähän liittyy nyt se kun surullisen kuuluisa tarina. Otetaanko se sillä lailla, että tulee ihan taukoko siihen? Keksitään jo. Jep, elikkä tämä kertoo sitten meidän roudauspäällikkö Paulin. Voi voi, kuinka käy aina keikoilla. Roudauspäällikkö se saa ja törmäläpros ei ikinä. Näin se menee. Tämä on ihan tosi totista totta, vaikka ketään väittäisi mitä sanon, että se on totta, niin se on totta. Ole hyvä, Miksu. Ilma ja onni lähtee tästä. Olkaa hyvä. Rantaalla liko lahti,
yhteisestä rakkaudesta aina haaveiltiin. Käessä pyten ilman kättä, haetta mäntin sitten viivyttelemättä. Teko hampaat samallasi, yksin laitettiin. Voi lakka oot sä lyönyt näppiin, aittas oven laitat säppiin. Vällyn väliin painot kanssa, roudaus päiniköön. Kumiteräs aita räppuun nojaan, tuskin sain minä kaivan ojaan. Roudaus päällikkö ja syksy saa, mutta törmällä pros ei saa. Koska hiliman ei multa onni, aukanin kyvän ravatti sonni. Hajaisten kenkies lotina, apetulta kuulet minä en. Jätitkö nyt hilima, ehkä juuri siksi, etten koskaan tullut väkkäriksi. Minä otan. Joo. On löytyy. Tulee seuraavaksi. Se se on se lämmin ja hikinen. Se on pieni ja lämmin. Ei lämmin hellä pehmeä. Mennäänkö se? Mennään vaan. Mennään vaan. Eskonniemme. Millä se tulee? Joo. Eli kumpi? Se. Se minun biisi. Sinun biisi. Kokonaan minun biisi. Kokonaan sinun biisi. Mikä se nimi oli? Lämmin. Hei, tuli toiveita taas, että lämmintä hellää ja pehmoosta pitäisi kuulla tänäkin ehtoona. Tänäkin ehtoona. Mistä? Minä en tiedä. Mistä? Minä tiedän, minä ehtoona sitä olisi pitänyt saada, mutta nyt kumminkin lämmintä hellää ja pehmoosta tarjoilemme, koska nyt näytti että siltä, että miksi osaa sen laulaa teille. Kovempaakaan ei pysty. Kyllä. Selvä. Lämmin hellä pehmoinen. Matti Eskonniemi ja siitä sitten vai? Thank you.
kaapelin poikki. Pitkään tänne päivittää tai jotain. Pistän aikaa jäljellä 2 tuntia 35 minuuttia. Nyt olen ainakin. Minulla näyttää, että olen jälleen niin. Kyllä, täällä on aina. Vilkku. No niin. Elikkä hei, nyt sitten, en tiedä kuuluko äskenen, en tiedä olitteko linjoilla vai ei, ette, koska täällä tosiaan kävi semmonen fipa, että ruudaspäällikkömme Pauli kompuroitti verkkojohtoon täällä. Ja näin ollen, koska tämä pitti-avaruus ei tule ilman johtoa täällä tällä hetkellä toimeen täällä metsän korvessa, niin se ei hypännyt se pitti sitten siitä, jotenka nyt olemme tää jälleen verkossa ilmeisesti, ja tästä suivaantuneena soitamme teille Levi and the Leavingsin musiikkia. Ja tosiaan kommentoikaa tuonne Miksu, ilmeisesti näkee tuolta puhelimestaan, että kaikki on ok, myöskin teillä kuulijoilla siellä. Levi and the Leavingsin matkamuistoja olisi seuraavat 5 kappaleen nimeltänsä, olkaa hyvä. Oli niin hellä ja pehmostutti, katkes koko lähetys. Olen luoteltain.
asia. Huhhui. Okei, no Piru, hei, tango on totta kai, herran aika, me ollaan unohdettu vallan yksi Suomen tämmöisestä tunnusomaisesta tanssilajista. Tango, melankolinen tango, mutta me emme soita mitään melankolista tangoa, vaan on toivottu myöskin tangoa nimeltä gitartango. Tämä on Shadows-musiikkia. Kyllä. Muistetaan me tämmöistä, millä se meni. Kokeillaan. Juu, ei nimittäin tosiaan tätäkään biisiä puoleen vuoteen soitettu. Kylläkään ei ole. Niin katsotaan, kuin tässä käy. Gitartango ja tangot nyt sitten siellä kotisohvien ympärillä. Matot syrjään ja tangoilemaan. Tämä on semmoista argentinalaista tyylistä vähän tämä meininki. Matot syrjään ja siivoa. Ei naistakin varmaan ole pahoilla, jos hieman vähemmän vaatteita. Kiitos. Kaikki läsnä olevat rouvashenkilöt reagoivat asiaan muuten mitenkään. Yllätys. Ei ole enää 20 tuo meikäläisenkään ruho. Ei ole. No. Hyvin se on marinoitu. Kiitos teille. Kiitos hyvästä kompista.
Kiitos teille. Kiitos. Ai, joo! Selvä. Rekkamiesaiheisiin palataan, koska meillähän on nimittäin... Meillä on huono muisti ja ollaan luvattu niitä soittaa. Me sitten soitetaan sen jälkeen muuten Foxia, joka on myöskin rekka-aiheinen, vai mitä? Ehdottomasti. Kyllä. Kaksi rekkamiesaiheista biisiä. Hyvää huomenta Suoli, korjaan. Hyvää huomenta Suomi on tämä biisi, toivebiisi nimeltänsä. Elikkä nyt lähdetään beat-musiikin ihmeelliseen maailmaan. Miikka sen teille tuosta kauniisti tulkitsee. Yritän.
Sitten se toinen rekkamiesaiheinen laulu vielä, koska kerran luvattiin, niin tämä on Näin Suomi pysyy pyörillään. Tämänkin ihan kuulkaas, blokkasimme tämän juhlan kunniaksi. Nyt on rekkahommat kovia juttuja. Piti soittaa vielä semmonen biisikon Ilta Scaniassa, mutta emme sitä nyt kyllä tänään soita. Olen unohtanut sen kyseisen kappaleen, mutta... Onneksi. Onneksi, mutta se olisi sopinut tähän oikein hyvin. Kyllä. Foxi-musiikkia, Näin Suomi pysyy pyörillään. Onpa hyvä. Pyörillä on vedettävä keikka loppuun saakka. Alla vaikka minkälainen tie. Lasti sitten nestemä. Sen vie. Heikompi jo koko homman heittänyt oisikseen, mutta ken on autoilemaan jäänyt ammatikseen. Hallitsee hän alunsa, miten myös työkalunsa, koneen teho sitten mikä lie. On vahva kuljetus ammattilainen, veteraani tai nuorukainen. Tai ratissa railakas nainen. Näin Suomi pysyy pyörillään. Keskikaistan koheltaja paukuttavat suuta. Raskas liikennetien tukko on. Pysähtyisä, niin kohta ilman muuta, tyypeillä ois pöytä puuroton. Auto rahtaa kauppaa leipää, tie on jäinen musta. Saako kuski työstään osaksensa arvostusta? Se on sillä rajalla, kertoi korjauspajalla, joku tehneensä sen havainnon. Kuljetus ammattilainen, veteraani tai nuorukainen, tai ratissa railakas nainen. Näin Suomi pysyy pyörillään. Takana on tavaraa ja edessä on nuppi, rekkan romantiikkaa laulut soi. Raakaa on tää työ, ja jos nää pyörät seisataakin, koko härmän talous saa tajuttoman slaakin. Mutta ollaan pelissä, tässä joka kelissä, omot uudet rahtikirjat toi. Vahva kuljetus ammattilainen, veteraani tai nuorukainen, tai ratissa railakas nainen. Näin Suomi pysyy pyörillään. Vahva kuljetus ammattilainen, veteraani tai nuorukainen, tai ratissa railakas nainen.
Näin Suomi pysyy pyörillään. Kyllä. Kiitoksia paljon, kiitoksia. Tämä oli sitten tosiaan omistettu myöskin Päivän sankarille. Varmaan aika paljon löytyi tästä biisin sanotuksesta myöskin ihan tuttuja piirteitä. Paljonko meitä on? Onko vielä 100 jäljellä? Täällä on yli 200 Facebookin puolella ja YouTuben puolella on 186. Herran. Meitä on melkein 400, herranen aika. Kiitos teille ihanat ihmiset. Tämä on ihan vallan mahtavaa. Olemme enemmän kuin hämmästyneitä. Tämä YouTube on kyllä yllätys. Nyt täytyy joo, sanoa. Mistä sen YouTubellekin niin paljon tavaraa ehti? Siellä kaikki kerrallaan ne on niin kuin niin. Aivan, kyllä, kyllä. Kumulatiivinen summa. Joo, ja nyt sitten hei, nyt kun tämä aikaa tilanne on kartoitettu, että olette siellä vielä, hei, meillä on aikaa noin 45 minuuttia vähän vajaa tässä vielä ennen kuin me pääsemme lauantain viettoon. No jos ei siitä, mutta... Jos sulla saldo riittää, niin voidaan me Miikan kanssa laittaa vähän pidempäänkin. Ahaa, vai niin. Kyllä kaffetta kun vain saamme, niin kyllä se siitä. Hei, toivebiisi on tämä seuraavakin. Nyt on toivottu niin joo, paljon tuolla biisejä, että, mutta tämä on luvattu tosiaan jo ja lupasin silloin alkustriimin aikana, että Unienkeli tulee nyt. Tämä on Piritalle ja Markolle omistettu. Sitten olemme päässeet todistamaan tämän häätanssinkin aikoinaan. Kiitos siitä. Kaas lisää kahvia, niin juttu luistaa. Olkaa hyvä. Miikka sen teille tulkitsee. Kahvia. Miten sinuun kiinni jäinkään ja sun silmiisini sin? Mitä kaikkea mä näinkään silloin kun me kohdattiin? Olet suurta kauneutta, joka aina mieleen jää. Olet sielun avaruutta, jota ei voi selittää. Aina kun käyn iltaisin nukkumaan, unienkelin mä nään ja jään miettimään. Sua onko päällä maan? Vaikken sua voi omistaa, sillä aina jotain uutta mulle näytät unelmaa. Aina kun käyn iltaisin nukkumaan, unienkelin mä nään ja jään miettimään. Sua onko päällä maa? Oh,
Kauseihan on hieno ballaadi, Uni enkeli. Kiitos. Oliko meillä mustana? Mustan. Jätäänkö se merkkinyt sitten? Mennään vaan. Tätä otketaan nyt vielä sitten kilpailevan saman kilpailevan orkesterin toivekappaleella. Sitä on toivottu jo niin paljon tuolla kuulemma, että hoho, ottipas oikein henke. Niin, tämä on sellainen kappale, kun jäi susta jälkisydämeen. Tämä ei oikeasti kuulu kyllä Törmälä Prossin ohjelmistoon vakituisesti ollenkaan, koska emme halua sekoittaa näitä biisejä keskenään, mutta juhlan kunniaksi olemme niin höveleitä, että nyt vedämme sitten myöskin tämän jäi susta jälkisydämeen biisin. Aina on juhla, kun päästään keikalle. Aina on juhlava. Niin on. Las. Ja y. Ja ka. Ja y. Ka. Jäisusta jälki sydämeen, se haittuu sieltä hiljalleen. Vaan mustoihin se silti jää, ei sitä aikaan voisi hävittää. Jäisusta jälki sydämeen, se sai muodon kyyneleen. Se aina viikon loppuun sinun koskellani vielä. Etten kaipaisi sua näin. Kun sä lähdit yöhön kylmään marraskuun, minä luulin, ettet koskaan ystävän. Mua jättäisi vuoksi jonkun muun. Jäi susta jälki sydämeen. Se haittui sieltä hiljalleen. Vaatustoihin se silti jää. Ei sitä aikaa voisi hävittää. Jäisusta jälki sydämeen, se sai muodon kyyneleen. Se aina viikon loppuun sinun poskellani vielä. Luulin rakkautenne riittävän yli murheiden ja ajan arkisen. Jäisusta jälki sydämeen, se haittu sieltä hiljalleen. Alustoihin se silti jää, ei sitä aikaa voisi hävittää. Jäisusta jälki sydämeen, se sai muodon kyyneleen. Se aina viikon loppuun sinun poskellani vielä. Jäisusta jälki sydämeen, se haittu sieltä hiljalleen. Muistoihin se silti jää, ei sitä aikaa voisi hävittää. Jäisusta jälki sydämeen, sai muodon kyyneleen. Se aina viikon loppuun sinun poskellani vielä. Se aina viikon loppuun sinun poskellani. Varmaan muuten uppoisi. Ja niin ja se humppa muuten, kun seila on toivottu. Joo, ja sitten toi ihan uutinen. Joo, ihan uutinen. Nyt tulee se olla niin paljon biisejä, että rupeaa aika loppumaan. Se ei tietysti mua haittaa, mutta... No mennään se seilahumppa siihen, kato, niin joo. Se menee tähän niin samalla hötäisyllä. No niin. Jep, ja sitten on toivottu semmoista kaunista humppaa, kun poikabändit yleensä soittavatkin tytöistä kertovia humppia. Ja tämä on semmoinen tyttö. Se on kiva tyttö. Seila-niminen tyttö. Sitä humppaa on toivottu. Otetaan se nyt tähän sitten ja katsotaan sitten, mitä sen jälkeen keksitään, mitä roudauspäällikön puhelin sanoo. Emma. Lopettakaa. Oho. Lopettakaa taksi se on.
ei 388 kommenttia. Ei paljon. On niissä lukemista huomenna aamulla. Mutta suurin osa on kyllä mennyt Pasille ihan oikeesti. Niin on. Niin on. Kiitokset Pasille, että saadaan soittaa. Mm. Ei oltais muuten täällä, jollei Pasi täyttäis vuosia. Ei oo. SHL. Joo. Pyytä miehetä mitä vaan seillä, syyllä ja orjakses valjastaa. Sen korkein koulu on sitä vaan seillä, syyllä sen katseesto paljastaa. Kutsu synnyisesti keinahtavat vaatteet lantion, on orten partalon, kuin kiinassa on. Mies kantaisiin paikkaan itsensä jo paikkaan, mutta jos jalo sais sammuttaa. Oi kerro Sanko, Sanko Sheilan, leikkiin sun rakkauden. Vai otto paise Sheikin heilan, tahtoisin tietää sen. Siila kaiken pois antaisin. Seikan teltan seurasi tulitan seila, siila ja kauas on kantaisin. Niin kertoo polttavasta hekumasta kaarteet lantion. Ne orteet siellä on ja piirassa on joko sentään ne. Vaikka milloin muutumpeen täällä naulaisin. Sanko Sheilan, leikkiin sun rakkauden. Vai ootko vaisa Sheikin heilan, tahtoisin tietää sen. Kerta Sanko, Sanko Sheilan, leikkiin sun rakkauden. Vai ootko vaisa Sheikin heilan, tahtoisin tietää sen. Siinä oli sitä seilahumppaa sitten. Tää tanssi meidän on. Eikö se ole hyvä biisi? Se on tosi. On se hyvä biisi. mutta. Mikä vika? Pannaan sitä tämmöistä. Tourauspäällikkö. Sitä on varmaan mennä. Kahvi on loppu. Alkuillasta. Aika lailla. Joo. All right. Te jaksaa vielä puoli tuntia, niin kaffetta pikkasen lisää. No niin, sitten otamme vähän korvasuussa meininkiä. Miksi sulla on ohjelmistossa laulu, joka on tosi kaunis? Harva orkesteri nykyään sitä soittelee. Kaunis ja harva. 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 Mä sanoin, että on kolme sanaa. Miksi mikä on kappale? No, kappale on yllätys, yllätys. Matti Eskon. Tää tanssi meidän on. Oli muuten neljä sanaa. Viisi sanaa, johon vois luottaa. Jari. Jari.
sielut yhdistään. Ei muuta maailmaa, ei avaruutta loistavaa, vain tanssi tämä sydän. Hei, nyt, nyt kuulostaa siltä näitten rakkaiden velipoikain jutut, että alkaa itsekin oikein pelottaa. Nimittäin kuulin, että tämmöistä kappaletta he kokeilevat, kun... Oliko se Toni Laakso ja Humu Pekka -orkesteri vuosimallia jostain 88 on tehnyt tällaisen biisin, jota Miksu varmaan esittelyksi minä en tiedä tätä biisiä. Siis nimeltänsä. Annappas tulla. No en mä tästä kappaleesta enempää tiedä kuin nimen, mutta Vierelleen etkö jää? Tietysti niin kuin jokaisessa striimissä Törmällä Brossilla, niin tämän myötä halutaan lähettää vielä hengissä oleville Humu Pekka -orkesterin jäsenille terveisiä. Erityisesti Aaltosen Mikkolle, joka on mökkinaapuri tossa. Niin Mikko, yes. Mikko, maksa meille vähän teostomaksu. Pliide. Etkö jää sisimpääni kaipaan elämää? Muistat tuo syömme säin, ikuisuus on sitä kun sun näin. Tee sun kun kulkeudun, sydämeni kautta on vain sun. Tietä vain totuuden, koskaan löydä en.
kotiin odottaa. Tää oli semmonen tosiaan näköjään Next Tempore. Kerto, se on ensimmäinenkin. Oh. Iskelmäbiisit on helppoja soittaa, niissä on muutama sointu, mutta tosi kamalassa järjestyksessä välillä. Ei se mitään. Eli ei oo helppo. Mutta biisi oli hieno. Kyllä, hei meidän on, mitäs kello on? Hei, me otetaan nyt kuulkaa semmonen biisi, kun, jossa lähdetään, sitä on toivottu kans varmastikin luultavasti, koska aina meidän keikolle toivotaan tästä meidän kotimaasta, kotikylästä. Biisiä. Sitä ei ole vielä julistettu valtioksi, koska mä en ole lähtenyt kunnallispolitiikkaan, mutta ehkä jonakin vuonna. Tämä oli sitten maksamaton, korjaan maksettu mainos. Kuka maksaa? Teosto. Selvä. Elikkä otamme tähän sellaisen kappaleen kuin Pohjois-Vakkilaan. Lähdemme tässä sitten niin kuin matkustamaan. Ja Miikka tuolta sitten, kun hän laittaa synthesizer soundia päälle, niin voimme sitten vaikka käsiä vähän lyödä yhteen siinä samalla sitten kun. Ja kotona lauletaan tietysti kaikki. Voitte hei laittaa tonne vaikka Faseen tai tonne YouTuben kommentteihin niin videoita, jos haluatte laulaa tätä kyseistä kappaletta meidän kanssamme. Tää on tosi lähellä sydäntä meitä. Totta kai kun me olemme Vakkilasta kotoisin, Pohjois-Vakkilasta. Näin. Oletteko valmiina? Miikka, ole hyvä. Jostain vielä löytyvää.
siinäkään liikoja vaatisi, jotakin jolla tarjoaisi illan. Elätysmaksut lottokupongilla kuittaisin. Oman onneni sirpaleita säilytän. Sillä sinua kaltoin, jos kohtelin, olisi toinut vaikeampi olla. Yritin silti koivu halolla tietenkin. Yllätyspuistoseksiä. Nyt on ainakin se hetki sitten siellä kotikatsomoissa, kun voitte laittaa sen kännykän siihen nauhoittamaan ihanata videota. Ja saatte meitä muistaa tuolla sitten tuolla Facebookin ihmeellisessä maailmassa tai YouTuben kommenteissa. Laittakaa se sinne. Me nautimme niistä tuossa sitten yön ratoksi, kun meillä tämä keikka tässä loppuu. Nimittäin keikka on enää jäljellä noin 15 minuuttia maksimissaan. Äkkiä mennyt 3-tuntinen. Nyt lauletaan kaikki Pohjois-Vakkila muutaman kerran ja sitten katsotaan toivottavasti videoita tämän striimin jälkeen. Videoita. Vanhoja VHS. No niin, miksi Vantaa tahtia ja sitten lauletaan? 1, 2 YKK:ne. Nyt minä lähden Pohjois-Vakkilaan. Toivottavasti laulatte kovaa. Kotiseudulle Pohjois-Vakkila. Juon kaljaa auringon nousu. Wow. Sitten vielä mennään. Minä lähden Pohjois-Vakkila. Vaihan kanku. Kerta vielä ennen kuin nukutaan. Jaksatteko vielä? Nyt! Kotiseudulle Pohjois-Vakkila. Hyvä! Nyt nähdään kuinka moni on tehnyt sitä. Pohjois-Pakkilaan, aina karkut perkkari nousuu. Kotiseudun Pohjois-Pakkilaan, ja juu, jalaviina aurinkon nousuu. Ai perkele. Eikö se olis? Siinä saattoi olla vähän tämmöstä tästä nokilleen. Eikö niitä selvitä? Ollaan mukana. Mäntysatiainen. Joo, me luvattiin rokettirolliakin ja meillä on semmonen yksi kiva rokettirolli, joka kertoo sitten, kuulkaa, semmosesta ihmeellisestä asiasta, kun toivottavasti muuten Teerisen Vesa on kuulolla. Toivon parasta. Se on nimittäin, hän on jopa vähän fiitannut meitä tuolla ravintola Punkassa tämän biisin myötä. On hyvinkin rakastunut kyseiseen biisiin, enkä yhtään ihmettele. Hyvä biisi. Tämä kertoo nimittäin niinkin ihmeellisestä asiasta kuin Mäntypistiäisen erinäisistä sukupuoliviesteistä ja hommista. Miksu, mikä on biisi?
Se sopii hyvin tänne Pohjois-Mäkkilän kuusimetsiin. Metsien lannoituksen vaikutus mäntypistiäisen sukupuolielämään. Yksinkertaista, mutta totta. Kuulepa jaska, mun elämän on täysin paska. Ei ole mulla enää tyttä ystävää syynä siihen metsien lannoitusta. Pitin auto elukata tätä, jonka elämä oli täysin mätä. Minä ostin sen oksan haaraan, hieremäntö pisti jäistä varaan. Tämä sano löytyi sinne, se haitetaan pitarille. Tuli luokseni jälleen tuo mäntö pisti jäinen. Sanoin, että mä jään, että mä seuduin tälle. Vie jaska minut vaikka pienemmälle. Sano näiden kanssani sanomaan. Ei pienemmällä oo minä semmoista enää kakka. Mennään tapaamaan jälleen mun tyttö ystävää. Haiso helen kuten hyvältä reksonata. Lähettiin jälleen tuon pistiäistään. Raivan ostin urakseen oksan haaraan. Marsan on luokseni kummassaan. Niin syötä käyttää reksona, kun reksona on niin helen kuten ihanaa. Noin, se lannoitus vaikuttaa meihin kaikkiin. Kyllä. Reksonaa on käytettävä. Eikö mulla ole jo kynnetty tänne? Ollaan. Otetaan sit kuulkaa tuo vielä vähän nopeampaa, niin tuota kannan vähän massikasta laulaa ja ohjauspyöristä. Tehdään passaapi kyllä. Jep, ja sit otetaan viime kippiin vaikka toi se stoppi niin, että se on pitkä. No niin, 10 minuuttia kuulkaa arvoisa juhlakansa. Oletteko jaksaneet siellä? Paljonko vielä meitä on täällä? Kyllä edelleen yli 200. Hyvä, se on hyvä. Olette pysyneet siellä meidän tyhmistä jutuista huolimatta. Se on ihan hyvä. Otamme nimittäin nyt sitten semmoisen biisin, joka on Mika Sundqvistin melodiaan ja säveleen tehty. Miksu, millais valtramies voi tuommoista laulaa? On mulla nykyään New Hollandikin. Ai sulla on semmonen vortikin. No niin. Elikkä, mitä, Miksu? Traktorin pyörä on traktorin pyörä. Lyhykäisyydessä on tämän kappaleen nimi. Tässä kyllä lauletaan, että ostin Massey Fergusonin. On tossa seinän takana yksi vesipumppu vikainen 6-vitonen. Aina pumppu. Aina sama. Se Davidista. Joo. Diu. Kone pelti on muusten punainen, satun
tervatus pistää pyörällä sunkin taas. Mun aktori kääntiin tärähtää, niin sulla kerran sijassa kärähtää. Naapurin kummalla paskat housuun pärähtää. Eikä traktori ole karbon kehräävä rukki. Pakkolahan on moottoripyörä, mulla on traktorin ohjauspyörä. Vanhoja naisia katsastan, ohjauspyörällä ohjustan. Pakkolahalla on moottoripyörä, mulla on traktorin ohjauspyörä. Vanhoja naisia katsastan, ohjauspyörällä, ohjauspyörällä, ohjauspyörällä ratsastan. Jep, jep, hei. Kaiju. Se on juhlapäivä Kaijun kanssa. Hei, hei. Tota noin, niin viimeinen kappale lähtee tästä. 4 minuuttia aikaa. Sitten loppuu kulka. Lähetys. Maksettu striimi. Sen jälkeen voidaan laittaa kyllä
kukkaro kiertää, mutta vähän hiljaisempaa täällä. Laura tai kehtaa ottaa ja roudauspäällikkö ei maksa. Tää on vähän huono, niin kuin, sanotaan yksittäisen triosoittaja heikompaa hiihtokenkää, sanoisinko näin. Mutta otamme tähän vielä sitten yhden kappaleen. Tämä on ihan aiheeseen sopiva. Tämä on Stop the Music, soitto 6. Hei, haluamme kiittää ensinnäkin Pasia. Kiitos ja paljon onnea. Nähdään kohta. Pitkää ikää. Ja tuota... Toinen mokoma. Tietysti Lauraa eritoten aivan mahtava homma. Kiitos, olet ihana. Kiitos, tulee joskus muullonkin meitä vielä tänne kuvailemaan. Ihan kuussa ehdottaa joku täällä. Perinne kerran kuussa. Oi, kamala. Jos kuulkaa, tehdään semmonen tili, laitetaan sinne aina 10. Pitääkö 15 euroa per certa ja sitten on ne, kato, me saadaan nostettua tuo Laura tänne. Nimittäin me emme palkkaa tästä halua, mutta Laura haluaa ja se on ammatti-ihminen, haluaa palkan. Niin sitten ehkä voimme sitä harkita, mutta tässä kyllä nyt kuulemma vähän rajoituksiakin puretaan, että ehkä me pääsemme ihan oikeillekin keikoille. Voitte tulla sitten meitä sinne halailemaan jo ja jututtamaan, koska se on ollut vähän vähemmässä viimeinen vuoden ajan. Ja kiitos roudauspäällikölle, kiitos yhdestä yhteyden katkaisusta ja sitten kaikista, mitä hän on tänne viritellyt meitä varten. Me muistamme tämän. Kyllä. Hei, tosiaan, kiitos oikein paljon. Toivottavasti teillä oli kivaa. Kommentoikaa nyt vielä tonne, että oliko teillä tosiaan oikeasti kivaa ja oliko tämä sellainen kuin odotitte ja täytti teidän odotukset. Kaikkia kappaleita emme ehtineet toteuttaa, koska tässä oli vaan kolme tuntia pystymättä sitä soittoa. Tämä on muuten vähän niin kuin maratonin olisi juossut meikäläisen vanhalla selällä ainakin. Mitä pojat sanoo? Ei ole tullut maratonia koskaan juossut. Mä juoksen kolme kertaa viikossa maratonin, että sitten lähdetään. Niin, mä oon nimittäin niin urheilullinen. Vatsakin ei ole oikeastaan kasvanut ollenkaan tässä. Juu, hei. Viimeinen kappale. Stop the Music, soitto 6. Sopii hyvin aiheeseen. Ja tota... Toivottavasti he voitte hyvin, nähdään, seurakkaa meidän kuvioitamme tuolla sosiaalisessa mediassa, tilakkaa meitä keikalle sitten kun on mahdollista. Tulemme mielellämme, pidetään oikein hauskaa. Paljon jäi hyviä biisejä soittamatta, mutta seuraavalla kertaa sitten. Jos siellä paljussa kelluu, se on siellä sanotaan 10 tai 20 euroa seteleitä, 15 euroa seteleitä mä tulostin itse meille, mutta niin, toki ne voi tänne lähettää, niin saatetaan me pari Irviniä tuossa soittaa vielä, mikä on jäänyt. Resti, mutta... Aivan, jos ei Lauralla ole kiire, niin voisimme kyllä vaikka... Joo, mennään pari biisiä sitten, otetaan joo. Miksu sai ympäri puutti, se on tommonen. Sillä ei ole kiire ikinä mihinkä, ei meilläkään kyllä enää. Se harmittaa talvella, kun tieto on ummessa ja mulla ei ole kiire mihinkään. Hei, Stop the Music nyt ensin ja sitten vaikka Irviniä vielä opi-isä. Tuosta yksi biisi ja sitten se on siinä. Mutta nyt Stop the Music ja Miikka. Mein kerran tyttöseni tanssimaan. Hän alku illan huiski mulle vaan. Hetken olin pois, vai meille juotava. Kun palasi, hän liiti pitkin lattiaan. Seis, seis, nyt soitto on tuolla aivan väärä mies. Seis, nyt soitto, hän erehtyi, kenties hän olisi voinut. Ennen kuin tuon toisen kanssa katoan. Näin hänen kauemmaksi tanssivan. Ja toiset täyttivät jo lattian. En enää voinut häntä saavuttaa. Ja vielä
jossain kaikki huiskaukset saa. Seis, seis, nyt soiton, en tahto kuulla enempää. Seis, nyt soiton, se mua vain ärsyttää. Kun katson ulos, ovat varjot parittain. Seis, seis, nyt soiton, kun se tuskaa tuottamaan. Sitten yksi biisi vielä ja se on sitten Soronoo. Kiitoksia tästä ehtoosta. Olemme nauttineet tästä ja kiitos velipojille, kun olen saanut soittaa teidän kanssanne. Kiva on ollut. Pitkä päivä takana. Aina saat soittaa meidän kanssa, kun haluat. niin kai. Niin sitä luvataan vaan. Hei, sitten erityisterveiset, mitkä ei ole tässä vielä lähetetty, niin tulipa tuossa mieleen, että sinne Baltic Princessin henkilökunnalle. Mä olin näkevinäni, että joku niistä kavereista tuolla oli live seuraamassa, niin kumpa päästäis sinne pian takaisin? Sydämemme kaipaavat sinne kaffilatansseihin. Ilman muuta. Ja vaikka päästakelle, mutta kaffila on paljon intiimimpi, että sinne mieluummin. Ja roudauspäällikkö yhtyy kyllä asiaan kanssa. Yhtyy. Kyllä. Mutta hei, nyt sitten otetaan vielä Rentun Ruusu-niminen kappale ja sen myötä sitten oikein mukavaa illanjatkoa ja kivaa pääsiäisen jälkeistä elämää. Odotetaan sitä vappua nyt sitten kovaa kyytiä. Nähdään taas joskus jossain ja kuullaan ainakin, jollei nähdä. Ja on hengipillillä imemään tippaleita. Eivät ruusun kuki, eikä tuoksu sieltä. Yhden horsman kukaan kerasi. Sinne maailmojaan viimein taju sammui. Niin kuin sika röhkin kuran vedessä. Mänty pistiäinen pörräs lehmän ampui. Se rentu ruusu on jo.
kuusu vettu, kuusu on mun juokollaan. Alkusetissä saakin paska.